on Markus Kankaanperä ja pudotuspelien parhaana palkittu Toni Söderholm. Seuraiko nyt Kimmo Kuhdan tilastoissa Kimolta entuudestaan 1 kulta, mutta nuori Kuhta ei mahtunut pelaamaan kevään 98 mestarijoukkueessa, joten Peltosen tapaan ensimmäinen tositoimissa hankittu mestaruus. Minkälainen joukkue sinulla on tässä takanasi? Aivan mahtava joukkue, että puhutaan, että pitää mestarin kasvaa paljon ja niin me kasvettiin. Ja puhutaan kaiken maailman johtajuudesta ja muusta, mutta niin kuin on tämän playoff-kevään näkynyt, niin meillä on koppi täynnä johtavia pelaajia, johtajia ja ei ole ketään, jotka vaan seuraa jotain yhtä tai kahta kaveria, vaan kaikki johtaa vuorollaan ja se tuo mestaruus. Selvä, kiitoksia. Täällä on varmasti yksi onnellisimmista henkilöistä tällä hetkellä. Kimmo Kuhta, onneksi olkoon, ja minkälaiset on tunnelmat tässä, ihan kuin teidän kotihallissa? Ei ihan mielet, ei pysty. Ei hiffaa vielä, mitä on tapahtunut. Tää on kovin juttu, mitä Suomessa voi lätkäpelaaja saavuttaa. Tätä mä oon hakenut aika monta vuotta. Nyt se on tässä, nyt mä nautin tästä tilanteesta. Tää on ihan mieletön juttu. Sitten me ollaan vieraissa, niin tsiigatkaa vittu. Tää on ihan punaisena meikäläisiä. Ihan mieletöntä. Minkälainen Jere Peltoselta, että saat ensimmäisenä nostaa tuon Kanadamaran käsille? Ihan mieletön. Loistava juttu Villeltä. Se on voinut ihan hyvin nostaa sen itekin. Se on pelannut niin mielettömän kauden ja mielettömän uran, mutta mä oon pelannut tommosen kunniaa ja sitä mä en tuu ikinä unohtaa. Minkälaista kohtelua tuon poika tulee saamaan nyt sitten saunassa? Pidätkö mä sanoa, että se poltetaan välittömästi? Ei. Katsotaan, aika näyttää, että niinku juhlitaan, nautitaan, pidetään se ehjänä. Hyvä, kiitoksia, onneksi olkoon. Kiitos. Kultasormi Kari Jaloselle mestaruus on pelaaja ja valmennusura yhteen laskettuna jo 12. Koi on kuollut päävalmentajana kultaa 4 iässä, mitaleja on kaiken kaikkiaan uppeat 18. Mitä sanot tästä tunnelmasta? Onhan tää uskomatonta, kun katsoo, niin tää on punainen meri, tää on niinku meidän kotikenttä. Mut täytyy kyllä kiittää Plussia kyllä. Plussin pelaajia ja valmennusta, ne on tehnyt hienon jutun, hienon kevään ja ne on muuttanut SLin liigan semmoseksi, että on mahdollista sieltä takamatkalta sieltä sääliplayereista tulla näinkin pitkälle. Se on upeita työtä muutenkin Plussin seurana, niin Haajunut oli finaalissa ja PVC Suomen mestari, että jotain täällä tehdään oikein, mutta on ylpeä kyllä omistakin. Me ollaan oltu vahvoja koko kevät, kasvettu isoksi joukkueeksi. Ennen kaikkea sielu on kova. Että on kyllä onnellinen kaikkien meidän puolesta. Niin kylvettiinkö tämä voiton siemen tuossa 3 vuotta sitten, kun teidän yhteinen matka IFK:n kanssa alkoi? No, on saanut seurajohdolta kyllä niin kuin, tuen tehdä rauhassa töitä ja se on ollut takuu siihen, että me ollaan nyt tässä. Eka vuosi meni vähän saneeraamisessa, toinen opeteltiin pelaaja, nyt me oltiin henkisesti valmiita. Mitä tämä henkilökohtaisesti merkitsee sinulle 4 SM-kulta? On tämä mahtava tilanne, että mä tulin tänne jättämään tää seuraan jäljen ja mä sain sen jätettyä apureitten joukkueiden kanssa jäljen siihen. Se jää ikuisiksi ajoiksi tänne. Kiitoksia ja onnittelut jälkeen. Jalosen tapaan myös blueskäskijä Petri Matikainen suuntaa ensi syksyksi uusiin maisemiin. Matikaisen suoritukselle espoolaisseura Peräsimessä pitää nostaa ehdottomasti hattua. 44-vuotiaan Tsempparin luotsin 4-vuotisen aikakauden aikana Blues eteni peräti 3 mitalipeleihin ja tänä keväänä vieläpä historiallisesti villikorttikierroksen kautta. Sajan saatossa on sen huikea nousu 9 sieltä runkosarjassa ja loppuotteluun. Ja kokonaisuudessaan mitä jää tästä mieleen tästä finaalisarjasta? No hopee on hopee. Pettymys se tietysti on silleen mihinkään pääse. Me oltais haluttu kultaa loppuun asti mennä. Kyky ei ihan riittänyt siihen. Onnittelut Helsingin IFK:lle mestaruudesta. He ansaitsi sen. Mihin valtava pitkä tie. 18 peliä. 52 peliä 4 vuoteen. Playoff-peliä. Sillä tavalla mä oon ylpeä tästä porukasta ja pitkä matka kuljettu. Mihin me tässä finaalisarjassa ehkä kaaduttiinkin oli meidän tietyllä tavalla meidän kyky valmistaa itteemme henkisesti siihen joka sekunti siihen hetkeen ja varsinkin meidän nuoremmat pelaajat, niin se oli valtavan kova haaste saada niinku ihan itsensä valmiiksi ja sille tasolle mitä se vaatii Bluesin
pelaamisessa, miten se vaatii aika paljon, niin siihen me vähän kyykähettiin, mutta tää on hyvä oppia meidän nuorille jätkille ja tietysti mä oon ylpeä pelaajista, erittäin ylpeä, ne on tehnyt valtavan kovan työn. Sun ja Bluesin tie päättyy tähän hetkeen. Mitä on jäänyt käteen tästä 4 hienosta vuodesta päävalmentajana? No hienoja hetkiä, hienoja pelaajia. Pelaajat on se juttu, miksi mä oon täällä saanut olla näin pitkään ja mä arvostan niitä. Ja kiitos myös tietysti organisaatiolle, huoltoporukalle ja mun apuvalmentajille on hienoja miehiä kaikki, mutta ennen kaikkea pelaajille. Minne matka jatkuu sinulla? Matka jatkuu sitten kohti MM-kisoja. Toivottavasti pystyn auttamaan Jukkaa ja koko staffia ja koko joukkuetta. Kiitoksia, onneksi olkoon. Kiitos. Onnea sinne, mutta tosiasia on kuitenkin se, että poika saunoo 13 vuoden tauon jälkeen jälleen Nordersönin kadon lempeissä löylyissä Suomen mestarivuosimallia 2000